Mulla on pommi. Ei osu. Tulee tänne. Eikö en tiedä osuko he... Mihin tänne? Rampille vai? No, Niin. Rampille joo. Sulla on hekakamma. Älä aika kuolee ehkä. Mistä vittus? No se on... Top midi. Mitä vittua? Tulee rampille ja se on top midissä. No ois voinut kuvitella kun mulla on pommi. Ei voi antaa tollasta. Vittu mitä dataa taas! Et se ei jäänyt sekoo. Tää on ihan tehtävissä No voi vittu, mulla on vähän muutakin täällä rampilla. Kusettaa minua vielä. Hävitkää nyt saatana tää vitun erä. Heka, ota nyt päähän, please. Rauha seitä. Konnus tällä hetkellä. Mikä Heka ole kalli. tommoista dataa vittu, niin. Siinä on. Hei. Vittu heka nyt. Vilkaisen nyt seka, vilkaisen nyt se. Vittu se on Konnu aika tai känni. porsa. Aalas, konnu on. Nyt on varma data heka, konnus on. No kun mä ajattelin, että aika kuuli sen rämpissä. Niin mäkin ajattelin se Mäkään kuuluu. ole, mutta... No niin, mekin luulin. Vittu eka. Mä sanoin, että pommi on täällä, sit mä en löytänyt vittu infoja suuhun, niin sit meni vaan sanat sekaisin. It happens. Mikä happens vittu? No välillä Ei happens. tolle. Ei Mä en ne oikeesti tolle juhannuksen kyllä. jälkeen saanut vielä puhekykyä takas, sitä mitä ymmärtää. Mutta olisin 3K, ette voi ihan liikaa huutaa. Ei kiinnosta Ramppi. Elari. Siellä. Vittu! Vittu tos kävi. Mä laitan. Lähti. Vuorossa joo. Selkä, loppu! Jumalauta. Oho. Longi. Onko se longi? Päästä sen yli, varo. Ei vittu. Vittu! Pitää haisee. Haluu konnust ylös. Mokesin konnu. Muut tulee sitten. Oikee! Ei! Levittänyt soitti 2. Siellä on. Siellä on yksi. Mitä? Mulla on platformi tulla. Sami, mitä vittu? Ja. Mä vittu pärjään näin. Okei. Mä menen. Mammen. Et sä vittu. Se on se hyppy. Sami, 360. Ei hyppy. Paljon toi vihu lagaa, vittu, tappakaa se saatana. Hei, mitä vittua sä Mitä vittua Sampo? palatte? Se vitti vaan pois. Mitä vittua mä teen? Minä vommitaan. Tässä on äijällä. Mitä vittu on? Kuole. Rauha. Ei tää saa rauhoittua kyllä. Eli joka feikki te. Anna defu. Lähe säästämään. Tulee sortista selkää. No joo. Vittu. Nice, VP. Mitä vittu tuitti? Ois roppa selas. No vittu vetää let's
Mitä nää savut on? Mä en jaksa tää vittu peliä. Mä en heitä savuja enää ikinä. Himi B-talossa. Toinen puolikas. Ai ai Tuota ai. hymyilee. Puhdistelen Kave. Jäi. Näin. Noniin, meillä on tää. Ai. Ei siitä löydy. Piditte läpi mä. Eka, oikein. Kone jäi. Äijä tappaa Ai, meitä. oikein vieläkin. Ei siitä vielä yksi. Saatana! No mikä savut sä heilut oikein? Minipuskee! Longi. Mitä vittua Anna ketään, minipuskee? tulkaa. Se on ollut viimeksi tässä longin kulmassa vaan piilossa. Saatana, vittu heitä kohtaa. Täällä ei ole ketään, lopettakaa! Mitä vittua? Keinit voi tulla. Boosti siihen! Kyykky! Ei, tässä on lähellä. Mene kyykky! Mene kyykky! Minipuskee! Midi. Pääsi. Faisil. Joko. Vittu kun nää Freudit trollaa. Auta! Kitjalusta. Vitun nöyrä. Kitjalus. Kuka vittu minun pokkaa? Sori Seitti! Sori! Onks siellä mennä? Mitä vittu siinä on niin vaikea? En ymmärrä. Mä sanon vielä mitä me tein ja silti ei. Vittu mä kuolen. Sä et edes haipunut, bro.